Hyvää huomenta. On tiistai aamu laskeutunut jo tänne Iisalmeen. Hyvää huomenta. Noi. Sieltähän se aamu avaus tuleekin ja sittenpä sitä otetaan kahvetta. Huomu kahvetta nuomari ja nää. Tällä viikolla mulle pitäisi sitten tulla sitten niin limpparikone maisouralta. Ja sitten niitä uutteita eri makuja. Ainakin tullut sitä Jaajo Dark Energia tullut ja ja sitten tosiaan tullut sitä niestestä ja jo Dark Energiasta tullut vähän enemmän kuin minä sitten jaan sitä sillä Kuopion miitissä ilmaisessa. Ja jo Dark Energi uutetta, mitä sä oot tehty, sitä energiajuomaa, paljonko sitä saa yhdestä pullosta. Oli kai se 8 litraa. Mutta minä tiedän semmoista pientä yhteistyötä sen maisoudan kanssa, että testaillaan sitten sitä. Katsotaan, minkälainen kone siltä tullut ja testaillaan sitä testettä ja näin. Ja siinä maisoudassa niin yksi omistajista on Jaajo. Jaajo se radiojuontaja ja Jaajohan se tosiaan joskus mainitsi sillä Radio Suomi Popissa sitä Tarinanurkka Vitosesta. Tarinanurkka Vitosta ja soitti sitä pikku pätkän niin silloin. Silloin ja silloin se siihen aikaan se lähti leviämäänkin se Tarinanurkka Vitonen, kun se siellä radiossa oli ja näin. Ja kyllä, että sitä on kuullut useampi henkilö jo. Paskanen perisi. Joo, sieltä tuli nyt jo tuo maisoodakone. Kone ja ne nestet tullut sitten uutta sitten myöhemmin tällä viikolla. Mutta tehdäänpäs tuosta vissyvettä nyt. Vissyvettä. Meillä on siinä raikasta ja ravitsevaa vissyvettä. Viis kautta viis. No istupas noin. Jee. Sinne se alkaa uppomaan. Vettä siitä vähän. Vettä kyytipojaa. Nyt tuli maisoudalta tätä uutetta. Dark Energy. Siellä on Jaajon kuva. Jaajon kuva on siellä ja tätä se Jaajokki juopiona niin jaksaa Naija ja pitää radiolähetyksiä. Sitä on siinä nyt. Nämähän mennään sitten. Minä en nyt itse varmaan tuosta ota ku. Minä en tuosta nyt itse ota varmaan kuin yhden, että minä en ota energiajuomia niinkään juo ennen, mutta mutta nämä mennään sitten. Nämä loput mennään sitten jakkoon. Näitä jaettaa sitten siellä Kuopio miitissä 25. päivä. Ja voipi olla, että minä jotta yksittäisiä nyt, niin kannattaa Pottukoiran Facebookia seurata, niin minä suotan muutamia yksittäisiä, niin jakko sitten jossain paikassa X. Ilmoittaa aina Facebookissa, mistä suopi ja näin poispäin. Eli Iisalmessa jos jaan, niin sillä jaan silloin. Testattapas nyt tätä Dark Energia ja maisoudan ja
energiajuomallahan tämä maistuu. Ei tämä niinku tämä maku niin ei tämä maku hirveästi esimerkiksi ES:stä tai tuommoisista nuista ero, mitä minä näitä on maistellut, niin hyvin semmoinen samantyylinen on tuo maku. Eihän tämä nyt ES se on, mutta samantyylinen tämä tuommoinen energiajumamainen tuo maku on. Sokeria tässä ei ole ollenkaan. Se 8 litroa saa tuosta yhdestä pönikästä tehtyä tätä. Että semmonen setti tuli maisodalta ja tuota. Tosiaan näitä on sitten jaossa siellä Kuopiossa ja siinä on vittu omenoita. Itse poimittu ja saatana kävin poimimassa omenoita, saatana. Tuolla on puu, katsokkepa tuolla. Näkkykö se tuonne saatana, niin tuolla on omenapuu. Vittu, minä poimin siitä omenoita. Pitää tätä äitimuorille käydä viemässä vähän kiuruveille omenoita siitä, niin saa tehdä talves hilloa siitä vittu. Hillot, siitä voi hillot tehdä. Hillot talves sitten ja näin pois päin. Posti jättää niinku oven taakse aina postilaatikkoon tämän lapun, että ei ole mukaan kotona oltu. Olipa vittu maksettu, niin joka kerta niinku olitpa vittu ottanut kotiin kuljetuksen ja maksanut postimaksut tai mitään, niin ei vittu ne sitä sua toimitettua kotti, kun se pitää lähteä tuolta postista sitten hakemaan joskus illalla. Illalla kun sen suopi, kun ei mukaan kotona ollut. Minä monta kertaa ihmetellyt, että mitä helvetin ninjoja ne nämä postinjakajat nyt on, kun ne niin äänettömästi kulukkoon mukaan, että ei mitään vittu, ovikelloa ei soiteta eikä mitään muutakaan, niin joka kerta. Ja sitten kun kysyit postissa, niin ihmeselittelyjä aina, että mikä on milloinkin. Ja silloinhan se kerran viime vuonna just se Tampereen miitti oli, niin minun piti siltä fataalikormelilta saada lähetys. Ne laittoi sen vielä pikana tulemaan, että minä saan sinne miitti sen mukaan. Ja siitäkin maksavat varmaan vittu monta kymppiä, paljonko olen maksanut sekin lähetys. Kotti olisi pitänyt tulla, niin eipä näkyy. Niin tuota, minä sitten kävin samana edellisenä iltana sitä vielä kysymässä, kun minä tiesin, että se olisi pitänyt tulla, niin kävin kysymässä, että missä se on se, että onko tullut, niin ei ole tullut. No, sitten miitin jälkeen menin maanantaina postiin ja niin sanoin, että se akka, että oli se tullutkin, mutta että oli se tänne tullutkin, että täällä on joku seikkannut, että koetettiin illalla toimittaa ovelle. Paskan marjat, on mitään toimittanut. Siinäkin selittelivät siitä, että on koetettu toimittaa. Näistä no vittu, missä pesässä minä olen sitten tuolla kotona ollut perkele punkkerissa, kun minä en ole kyllä kuullut. Että tuasko ninja kävi oven takana perkele. Niin on tämä, kyllä minä sanon, että kyllä se tuo itellä on, kyllä se on persissä, on se pakko sanoa. Minä on nyt pitkään kahtanut tätä itellän touhua, niin ihan persistä näyttää vittu olevan. Ei sitä pääse. Ei pääse yliäkään ympäri. On se vittu niin persistä tuo itellä touhu. Käytti uveita kanan. Kyllä kävittä niin perkele. Ei vittu mitä touhu. Ruppi jo itsekin naarattamaan tämä touhu saata. Valehellaan päin nuamma ja selitellä. Mutta ei mitään. Nyt lähettää vittu viemään noita omenoita saatana. Nyt lähettää omenan vientiä näin pois päähän. Vittu, kaikki sieltä vaan, kaikki tipat. €25 €16.67
sillä ajetta vittu helvettiin asti. No niin, vittu, katsotaanpas. Ajin paketin tuota taas. Paketin ja... Mitä sitä on tullut? Katsotaanpas tullut. Perkele, Rokko. Rokko, mitä se on possun? Possun korvia. Siitä. Hei hei. Semmosia on. Possun korvia. Kaksi potenttia. Siinä ahtaa. Papukajan jivi ja kaksi kuppia ja sitten vitun papukajan kuppeja ja vieläkin joku vitun papukajan kuppi ja vielä on sitten Brunolle ruokko. Brunolle ruokko 18 kiloa säkki. Tämä on laadukas koiraruoka. Akana ja... Nää tilaan näitä aina siltä Zooplusalta. Zooplusalta tilaan näitä koiraruokia ja... Siinä se jättää ehkä 10-15 euroa, kun ostaisi eläinkaupasta. Tämä maksaa eläinkaupassa tämä 18 kiloa säkki varmaan 70. Tuolla Zooplusalla taisi olla... Paljonkohan se olisi ollut 59 euroa. 18 kiloa. Ja tässä akannossa tässä ei ole mitään lisäaineita, eikä väriaineita, eikä mitään semmosia lisää. Tätä minä nyt syötän Brunolle tätä akannossa. Että laadukkaampi merkki esimerkiksi, kun tuo... Mikäs vittu se on se mukaan se... Se joku vittu se nyt kuitenkin on, mutta... Ne on, nyt löytyy hyvää kirjoitusta tätä netistä. Netistä, joka liittyy nyt näihin paskasiin perissä, sen tiellä on joku kohtalon toveri selvästi, niin luettapas tämä otsikko, että peskää naiset perseen. Niin. Nainen kun seksissä usein levittää koko holepoppinsa levälle, niin pershygienistä olisi pidettävä erityistä huolta. Naisen takapuoli persreikinen on todella kaunis näkyy levällään. Olenhan peppumiehiä, enemmän kuin rinta. Turhan usein takapäin nussissa huomaa ruskean kosteen renkaan persereiden ympärillä ja sen tuoksu. Peskää perseenne ainakin ennen panoa, sillä turhan yleinen näkyy. Tuo paikkojen pesemättömyys tuntuu olevan tavattoman yleistä. Vaikka nainen muuten olisi siisti, meikkaisi ja pukeutuisi hyvin. Paskaraitaisia alusvaatteita näkyy suurimmalla osalla naisia pesukorissa ja nimenomaan paska ei kuukautisperi. Myös märkän paskareunnan pyllyreiden ympärillä törmää yllättävän usein kun takaan on sisäänmenossa. Eihän sitä häveliäisyyssyistä naiselle viitsi mainita. Mutta kyllä siinä fiilis menee kun koettaa olla tahdimatta alavatsaansa. Naiset voisivat pyyhkiä paremmin persissä paskalla käydessään tai mieluummin pestä persensä ruikun jälkeen. Itsekin käyn aina paskamisen jälkeen alapääpesyllä ihan tottumuksesta. Sillä monet naiset työntävät seksissä sormensa miehen perseen sulle. Enkä halua jättää kynsiin ylimääräistä tavaraa tai tuoksua. No näin se muuten on. Niin mikä vittu siinä nyt on, kun se perse ei pysy puhtana? Pittekö tässä nyt saatana pistää semmonen kampanja pystyyn perkele, kuule mineraalisaippuat ja perkele kunnon. Kuule, tehdä oikein kuule niin vittu kun oikein firman aatolla, että kuule tekstit kylykki, että perset puhtas ja vittu kun minä hyökkän painepesurin kanssa, vittu painepesurin kanssa hyökkän sitä aatosta, mä sitä nyt alkaa persit puhistumaan, saatana. Mutta kyllä se on yleistä. Olen minäkin niin kuin tuota ennen, niin sitä ennenkin, kun ennen kuin se paskaperset tullut
vastannut, se on paha, että siellä on ihan sitä paskoa tuli ja se haju, vittu se lämmin paskan haju, hyi vittu, että se on hirveä. Se lämmin kesähelle ja sieltä kun se nokkaan tuli se vitun paskan käry. Niin tuota, se on pahimmasta piensä, mutta niin kuin muuten niin kuin on niin kuin, että ei ole sitä paskoa näkynyt, mutta semmonen paska sieltä on monellakin akalla, niin se paskan käry haisu sitä bensin reiästä. Niin kyllä se täytyy joku olla, että sitä ei vittu pyyhitä sitä persettä. Mikä vittu sinä nyt on? En minä tajua. Ja just se, että niin kuin tuossakin sanoi, niin just, että saattaa olla niin fiini akka muuten meikit on ja pukkeuttuu hyvin ja oikein kuule viimeisen päälle, mutta auta armias, kun ne heitettä ne housut pois, niin siltä tullaan paskan kärryä. Jospa naiset oppi sitten, niin ei tarvi pottukoira hakea painepesuria, jumalauta. Katsotaanpas kirjettä tuossa, postia vähän. Pitää purkkoa näitä postia aina näissä viikon aikana näissä videoilla pois. Niin. Moi Pottu, mä ostin Brunolle tuommoisen kanatikun. Mun piti taittaa se, että se mahtuu kuorelle. Mä ostin sullekin jonkun tuommoisen autohajusten. Toivottavasti tykkäät siitä. Se on joku Waterplay. Waterplay juttu. Brunolle terkkuja. Bruno on muuten tosi söpö. Laitan mukaan 40 senttiä. 40 senttiä. Riine on se kanatikku. Water. No tiellähän on tämmönen wateri. Sehän otetaan aatto. Joo, kiitos vaan kirjeestä ja kanatikusta ja hajustasta. Katsotaan tässä vielä toinen. Hei Pottu. Jaakoppi täällä taas. Lähetän jonkinlaista taidetta. En tiedä tuliko tästä kuvasta hyvää, mutta jos se sulle tämä kelpaa, niin se olisi hieno juttu. Mukava, että Kotkan kuva kelpasi, jonka lähetin viime kerralla. Pidän taitteen tekemistä, mutta väkisin ei tule mitään, paitsi täyttää PA:ta. Sama juttu taittaa olla blogien tekemissäkin. Ei teissä muuta, että litin lätin naisia narraa. Terveisin Jaakoppi Turku. Vielä on se. No niin, tuommoisen nyt on. Tämmösen kuvan on Jaakoppi tehnyt. Kyllähän se Jaakoppi taiteilija on. Se taitaa olla tämmönen papukaija tai joku. Papukaija se on. Kyllä se Jaakoppi taiteilija on. Tämä on ilmeisesti tehty tuolla hiilellä. Hiilellä varmaan tehty. Kiitos Jaakopille tuosta kuvasta. Hienosta kuvasta. Ja laitetaan se kuva tuonne. Laitetaan Jaakobin kuvaa tuohon. Jaakobin kuva laitetaan tuohon nyt. Tuohon keskelle. Sinne laitetaan Jaakobin kuvaa.